Onks Berliinissä niin hieno? Ihan mielettömän. Siellä on kaikkia semmosia valaisia ja kuuluisia ja siellä... No mä katsotaan tuossa joku toinen. Mä olin itse asiassa tällaisen liikeestä. Mä en tiedä, onko se ihan sama paikka. Joo. Tai oliko se joku muu. Mut se näytti niin hienolta. Se on kyllä upea. Oh my god. Ihan oh. Täällä on meidän Dann steig mal im Auto aus, okay? Wir gehen jetzt zum Auto, ne? Warte mal auf den Papa. Der Papa ist nicht so schnell.